No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi tehtävä taas jälleen kerran uuden videon parissa ja tällä kertaa pieni ilmoitus, ilmoitusäänestysvideo. Nimittäin uusi NHL-sarja äänestys. Eli nopeasti vaihtoehdotona on kolme vaihtoehtoa, kaksi uutta sarjaa ja yksi, jossa ei ole ollenkaan sarjaa, mutta silloin te saatte enemmän Bia Pro ja muita NHL-videoita. Haluan myös muistuttaa, että kärvätkaussisarjan finaalin lopussa oli pieni tota, Tiiseri uudesta sarjasta, joka alkaa täällä kanavalla, joka on NHL-sarja. Eli meillä olisi Bia Proota, kenttäpelaaja Maalivahti, plus tää uusi alkava sarja, jonka voitte katsoa, mikä se sarja on, jos käytte katsoa se Kärpätäkausi jakson finaalin. Ja nyt alkaa sitten vielä neljäs, mikäli te niin äänestätte, eli olisi paljon sarjoja, jotenka siellä on siis sen takia myös vaihtoehtona, että ei uutta sarjaa ole, enemmän Bia Pro-sarjoja, niitä molempia, ja sitten myös tuli sitten sitä uutta alkavaa NHL-sarjaa enemmän. Mutta nyt tämän äänestyksen vaihtoehdot kuoksessa siis linkki tähän Stroopul äänestykseen myös kommenteissa linkki, koska YouTubessa ei nykyään enää pohtia äänestyksiä. Tosiaan vaihtoehtona on uudelle sarjalle siis kausi uudella liigajoukkueella tai kausi NHL-joukkueella, joka tulisi olemaan sitten Nashville Predators koska mä oon Predators fani. Ja sitten taas se liikajoukku, olisi joku muu kuin kärpät, mutta te saatte valita varmaan sen liigajoukkueen. Mä en ole vielä päättänyt, että mikä se sitten olisi mulla enintään itsellä sellaista niin mitään halua millekään tietylle joukkueelle. Mutta se olisi varmaan sitten teidän päättäjissä, jos te äänestätte sitä. Ja kolmas vaihtoehto tosiaan on ei uutta sarjaa, yhtä suuri kuin enemmän Bia Proota. Molempia sarjoja, maalevahtia ja kenttäpelaajia ja Bia Proota ja niin edelleen. Mutta tosiaan tämä on siis neljäs NHL-sarja, joka olisi paljon mulle videoita, varsinkin kun mulla tulee vielä Fivassakin sitten kahta eri sarjaa. Ja varmaan aloittaa fifa Fivassakin kolmatta uutta sarjaa. mä en tiedä milloin tämä sarja tulee alkamaan, tai milloin tämä äänestys loppuu. Mä tulen kertomaan lisää tarkemmin sitten, ja varmaan poistan ne linkit tästä videosta, että kun se äänestys on päättynyt, ja laitan vaikka video-otsikko, että äänestys on päättynyt. Mulla on myös lisää FIFA-kontenttia ja NR-kontenttia tietenkin tulossa MM-kisojen osalta Jääkeikossa ja EM-kisojen osalta sitten jalkapallossa. jääkiekko mm kisathan alkaa ihan piakkoin ja siellä siis kaikki Soen-pelit tullaan varmaan pelaamaan tälle kanavalle ja julkaisemaan ne just siinä pelipäivänä ennen sitä oikeita peliä. Ja sitten em tulee kaikki pelit tälle kanavalle, eikä se ole paljon fifa kontenttia silloin. Mutta täytyy katsoa vähän uudelleen sitä mun silloin. Varmaan vaan sille, sille, silloin aika tulee varmaan vaan melkein joka päivä vaan FIFA-videoita. Ja sitten aina välipäivänä, jos siellä on jotakin välipäiviä em suhteen, niin voisi sitten tulla muita nr videoita ja niin edelleen. Mutta äänestys, kuvauksessa ja kommenteissa ei mulla muuta keskustelusta videoon. Pistäkää kommentteista jotakin asiaa tai kysyttävää näihin äänestykseen liittyen, muihin sarjoihin liittyen niin edelleen. Tilatkaa kanavaa, jos vielä tilanne. Tilatkaa myös mun kakkoskanava, linkit se kuvauksessa ja ruudulla. Ruudulla on myös pari videota, voitte käydä katsomassa ne, jos te olette nähneet. Mutta ei mulla muuta, se ensi video on ensi videoon. Heipää, hei!